tässä me testataan kaikki, mitä meille jää jäljelle. Otan vielä yhden kerran. No niin. Tossa joku aika sitten me alettiin testaamaan kaikki kaupan lonkerot, mutta se jäi vähän yllättäen lyhyeen. Jonka takia me testataan nyt kaikki loput lonkerot sitten. Eli nämä tästä näin. Ei, mutta lähdetään tästä liikkeelle, kun tää lähtee kohta kaupoista. Tää on Rainbow Long Drink Crepe. Ei niin, koko Rainbow lähtee. Täällä lukee ainesosat omenaviini suluissa vesi. Mitä vittua se tarkoittaa? Eli ne on sekoittanut vettä veteen ja laittanut vähän sokeria ja antanut käyä. Niin kyllähän se niinku alkaa mullekin pikkuhiljaa niinku käyä, että aletaan aloittelemaan. Okei. Mä oon ehkä alkanut vihaamaan lonkeroa. Niin kuin lähtökohtaisesti tämän videon tarkoitus oli niin kuin löytää se paras maku, niin mä en tiedä, miksi me ollaan taas tämän kreippilonkeron kimpussa. Ja mä en tähän puuttu muuten tästä B-rolli. Pitäisikö meidän tehdä se nyt? 0-100 pisteet molemmilta, eli maksimit on 200. NYT nyt! 49! Mä en tiedä, mitä mä sanoin. 7 sanoit! Pidetään hiljainen hetki Rainbowlle, mutta niin onhan se paskaa. Noniin. Eteenpäin. Mies. Seuraavana on Pinkki Garage, autotalli nimeltään Passion Fruit. Keltaista, hyvin helvetti. Mitä vittu? Sitruunamehu maistuu. Tää on niinku eri firman ananas. Tää on ananas. Mut miten tää on ananas, kun tää pitäisi olla Passion Fruit? Jos mä niinku ostan Passion Fruit lonkeroa, niin mä odottaisin, että se maistus intohimoa hedelmälle. Mutta ei tää herätä musta minkälaista intohimoa. Ei tosiaan. Tää on sitruunamehua. Joten mä annan tälle 74. 74. Eikö 74? 68. Aika kova. Tää on ihan hyvä. Eteenpäin. Seuraavaksi Hardballin vodka ja lime lonkero. Oho, eli nyt voi olla niinku tujua. No niin, green papaya, let's go. Mmm, tuoksuu hyvälle. Mm-hmm. Oho, haistuu sille mille pitääkin. Mutta tavallaan tässä on myös se... Haistuu. Haisee ja maistuu niinku... Mä säästän aikaa siinä. Mulla on kiire juomaan, niin käyn nyt mä saan vähän oikoa. Siis mun mielestä on jees. Ei se oo. Eikö lähe? Onko tää susta hyvä? Oh. No ota mäkin maista. Kyllä tää meikäläisen makuunistoreita niinku kutittaa läpi. Onko tää susta hyvä? Oh. No ota mäkin maista. Ei se. Liian kitkerä. Onko susta? Ei. No mäkin maista. Niinku pesuaine. Ei se kyllä mun mielestä. Ai ei, no ota. Aivan järkyttävää paskaa. Mä annan tolle 14. 96. Fuh, supa. Tekis mieli sanoa, että hirttäy. Hei, lopeta. Voiko niin sanoa? Ei voi sanoa. Ei voi sanoa. Seuraavana legendaarinen kultalonkero. Ai. Ai, tää on Joonatanin suokkareita. On. Okei, mutta mikä tässä on makuuna, jos tää on kultalonkero? Se on energiajuoma. Mitä? Teikö tää on juonustaa? Hyi vittu, tää haisee ihan ripulille. Tää haisee ihan saatanan aivan pahalle. No mä en ihmettele, että miksi tästä on tullut joku räkisuoma. Siis maksamakkara. Hyi vittu, eihän tätä enää edes TikTok-liveissä kellään. Tää on niin paska. Kaikki me tiedetään, että se tuoksuu hyvälle. Ei, kun ei, sä oot ainoa, joka ihan saatanan pahalle. No maistakaa niitä, päästä eri planeetalle. Mikä sulle tuli? Se on kultalonkero. Niin vittu, mä menin. Niin mä sanoin. Mä menin jonnekin. Huomaatko näin, kun painovoima pieni? Mä menin jonnekin, mulla lähti paino jalakoista ja mun pää alkoi kuumenee. Testataan. No niin. Tuu mukaan. Vittu, tää on pahaa. Vittu. Mutta mä en tiedä, pitäisikö mun antaa tälle silti 100 pistettä, koska mä kävin äsken jossakin. Ui saatan. Tää on paskin juoma, mitä mä oon laittanut kurkusta alas pitkään aikaa. 2 pistettä. 1. Seuraavana Alekok Long Drink Grapefruit. Meidän piti löytää uusia makuja. Miksi meillä on koko ajan grapefruit? Hei vittu, hymyä huulille. Mä oon sinun kanssa käynyt kaupassa ostaa nää. Voi vittu, Olvi, sulla on polvi pöydällä, on hiljaa. Se vaan osoittaa, että mulla on hyvin comfortable asento. Mä tiedän, mistä mä puhun. Sä kävit mun kanssa ostamassa ne, niin älä valita, että miksi täällä on tämmönen. Kun sä oot ite laittanut ne koriin. Aika korkealta saat. Oh,
Se on pehmeä laskeutuminen. Siis kreippihän on niinku, se on tosi hyvä. Ja tässä niinku mun mielestä se on parhaimmillaan. Tää tekee sen leikin, että silmät kiinni, kaajut niinku selkä tänne päin. Ja sitten mä otan kiinni. Niin tekee. Niin tekee. Ja se ei päästä sua liian pitkälle sille. Ei, se ottaa sut kiinni. Pisteet Alekhogille. 77. 80. No niin, seuraavana Alekokin long drink nimeltä Citrus Splash. Tekeekö Alekokki muutakin? Mä en voi sanoa tuota. Joka kerta kun Konsta koittaa sanoa tätä etikettiä, niin se oksentaa. Festarikesä. On. Siellä soi BMW. Ei pysyy aina henkilöauto. Tämä maistuu ananasmehulle. Niin joo, tää on semmonen Jukkapojan suokkari. Mistä nää tiedät, mistä se? Kukka ei tiedä sitä oikeesti mitään sitä jätkästä. Se on mun Eno. Onko se sukunimi oikeesti poika? Oh. Mitä se Eno tekee? No enoilee. Nousepa ylös. Olli housut näyttää Modern Warfare vitu aseskiniltä. Niin vittu onkin kamo. Interventio. Miten näistä unlockattu? Tarpeeksi hedui. Veä! Ei tää enää niin hyvää, kun pakot. Yes! Alekokkin, Citrus at Lemon, en muista edes nimeä, mutta 100 pistettä. 90. Ei! Käy mulle. Seuraavana, Karage Peach. Kiva väri. Mun mielestä tää tuo niinku tämmöset Little's Pet Shopit mulle ainakin. Mikä Little's Pet Shop? Little's Pet Shop. Tiedätkö niitä pikku koiria ja muuta, millä on ne isot päät ja pieni vartalo. Vaatiko sinä? Eikö sulla just toisinpäin? Peaches. I love you. Persikka on semmonen tosi niinku syleilevä ja semmonen hyvä sulle. Ja tässä on se niinku olomuoto hyvin. No mutta mä en tiedä tekeekö tässä se, että kun tässä on näitä hiilihappoja. Tiedätkö nää, kun joku koskettaa sua vähän vittumaisesti. Sille. Niin kuin sua vähän ärsyttää. Nyt me mietitään Olli makua. Se on totta, me mietitään vaan makua. On tää kyllä hyvä, on tää hyvä. 85. Mä annan 73. Seuraavaksi! Ananas! Tää on ollut tämän kesän juttu. Kokeillaanko sitä niinku syväkurkkua? Anteeksi. Laita tän tälle. Ja sitten... Sulla mahtuu se suuhun. Miten mulla ei mahu? Siis mulla oli semmonen fiilis, niinku mä en nielis mitään. Mulla kuuluu raksahus, kun mä yritän avata suu isolle. Ei vituussa! Niin mä en voi avata sitä. Oh! Käy jossakin! No missä? No vittu hoidossa! Sulla on vittu joku käpyytikka asuu kurkussa. Olli, oota sinä. Tää on raikas, tää on sopivan mehukas, mehevä. Maistuu oikeesti ananakselle. Mun mielestä ihan syystäkin hitti tuota. Mä annan tälle 94 pistettä. 100. Seuraavana... Hei, sulla jäi ananasta jäljelle. Niin jäi. Joo. Seuraavana Hartwallin lonkero. Eikö meillä maistettu tätä jo? Ei, mutta se on lasipullossa eri kokemus. Lasipullossa eri kokemus, Hartwallin lonkero. Ei osunut. Oli väärässä kohta, kun ei osaa juokata pullosta. No maistatko nää nyt vittu sitä vai et? No mä tarvin murheita. AdSense on laskussa. Jengi et tilannut kanavaa. Se suuri osa, joka katsoo tätä videota, ei ole tilannut kanavaa. Tilatkaa nyt se kanava, tää on ongelma! Miten tilas, kamo? Kiitos, kiitoksia tilauksesta. Tässä on oma fiuiksensa, kyllä. Tämmöiset ruskeat niinku, lasipullot muutenkin. Kyllähän tää niinku, viestii ulospäin ehkä vähän semmoista kevyttä alkoholismia. Kaikki bisset ja kaikki tämmöiset niinku, lonkerot, niin ne on aina tässä värissä. Mutta jos ne olisi niinku, ihan sama mikä mun väri, niin ne ei tuntuisi niin paskalta. Alexander Sneen, mä tiedän, että nää kuuntelet. Sneen. Alexander Sneen. Sneen. Alexander Sneen. Älkää joku häsvälliin, on meidän pahin kilpailija. Alexander Sneen kuittaa. Seuraava! Eikö meillä ei pisteet. Samat kuin viimeksi. Ei me voi ottaa samoja kuin viimeksi. Okei, no 50. No mutta ootko nää siitä ihan tosissaan? No 75. No mutta mietipä nyt vähän. No 60. 69. Seuraavana on sama versio, mutta sokeriton. Eli nyt voi olla löytö, koska mä en ole milloinkaan juonut sokeritonta.
Mutta jos sokerit on, se lukee vaan vähemmän sokeria. Joo, sisältää sokeria ja makeutusaineita. Onko totta? Oh. Ei, vittu mua on kusetettu. Tää on ollut meikällä semmonen defaultti, koska tässä on vähemmän paskaa mitä kaikissa muissa. Mutta nyt jos puhutaan pelkästä mausta, koska tuosta ottaa se sokerin pois, niin tuossa puskee enemmän se viina. Mm. Se on vähän semmoisella hyökkäyksellä. Se on semmoinen vitun keijo, joka lähtee niinku selvinpäin baarissa hakemaan kännisiä naisia. Joo. Tää maistuu samalta kuin toi äskenen mun mielestä. Ai saatana. Konde, kaksi tämän jälkeen. Mitä? Kaksi tämän jälkeen. Monta? Kaksi. Paljonko annat pisteet? 26. 54. Toisiksi viimeinen juoma on Hartwallin lonkero. Taas. Grape. Mitä vittua, meillä on koko video pelkkiä original Hartwall lonkerota. Mitä helvettiä tuosta ja nyt? Nyt me kräkätään tää game, koska meillä oli se lasipullo. Sitten meillä oli sokeriton ja nyt meillä on holiton. Nyt tää on vaan niinku grape-juoma. Aivan järkyttävää paskaa. Se on vaan vituuttaa sinne alkoholiin. Mutta maistan nyt vaan makua ja mietin. No mä niin maistan. Tää maistuu sille, millä sä ajatteletkin. Eli kreippilonkerolle. Niin miksen mä ostais kokista? Tuo on nyt se kysymys. Siis ainoa kerta, kun mä oon nähnyt, että joku ihminen ostaa alkoholittoman lonkeron, oli kerran, kun se ei lopulta ostanutkaan sitä. Ja se kassalla huomasi, että se oli alkoholiton. Sano, että en mä otakaan. Niin kuin mikä on se tilanne, että sä ostat tän? Silloin, kun sä haluat esittää juovas. Eihän tää niinku oo niin hyvää kuin joku muu juoma. Ei oo olemassa juoma. Mä menen vessaan. Konsta, mua on kusettanut vittu puoli tuntia. Mut onko niin paljon kuin mua? No todennäköisesti joo. Eli nyt mä pääsen kusettaan. Ei! Gotcha, bitch. Mennään yhdessä. Sä oot muut loukkaa. Sun takia mä teen mitä vaan koskaan. Sä oot silkkiin mun sylissäni, niin kuin lämmin vesi, joka jee. Yeah. Yhdestä puusta meidät veistettiin, päästään varpaisiin. Yeah. Original lonkero ei maistu alkoholi, lonkero maistuu. Nolla pistettä. Nolla. Viimeisen juoman aika. Se on nimittäin karake orange. Appelsiini. Siis tää maistuu niinku sulla olisi tehty Fantaan kaettu pikkusen votkaa. Vittu. Mitä? Tuolla lopussa. Mikä? Tunsitko nää tuon? Millasen? Niinku joku olisi tullut raapimaan sua vitun pitkillä kynsillä. Ei tullut. Tulee. Tuolla noin. Missä? Tuossa ihan lopussa. Ei taija. Mut tässä niinku kun haettiin makuja, niin musta tässä on tämmönen uniikki, hyvä niinku lonkero. Sanotaan näin, että jos tää tulis sanomaan, että hei, hyppää tänne, niin mä en hyppäis. Tää on tutun tuttu. Tää on tutun tuttu. Tää ei vie mua oikeastaan mihinkään. Just näin. Tää jättää paikalleen. Tää on kotimaan matkailua. Mutta tää ei oo kotimaan matkailua edes sinne Lappiin. Ei oo, tää on Hyvinkäälle. Vittu, tää on Hyvinkään kotimaan. Saatana, tää on paska. Annetaan me pisteet. Joo, 2. 100. Eihän tää nyt vittu oo tosissaan. No milloin oot pystynyt juomaan Fantan makusta alkoholia? Eihän tää nyt maistu Fantalle. No maistapa uudestaan. No tietenkin tää nyt vähän maistuu Fantalle. Tää on Fanta. Tää on orangea. Niin, mutta tää on orange. Joo, joo, totta kai tää vähän maistuu, mutta kun mä puhuin siitä, että tää on, niinku, tää on epäluotettava kaveri. No niin, orangi, turpa kiinni, se on 200. En mä oon orange, mä oon vittu paviaan. Tässä on meidän suosikki lonkeromme listattuna. Mutta jos sulla on ongelmia alkoholin kanssa, niin tässä on myös numero, mihin voit soittaa. Kiitoksia sinulle, kun katsoit videon. Tykkää videosta ja me jää nähdään. Mehän tänne ja jääkäätä sinne, minne olet menossa. Tai ei tarvitse jäädä. Jos on huono paikka, niin älkää jääkä sinne. Jos on hyvä paikka, niin pysytelkää. Pysykää siellä.